Päivää. Päivää. Varmaan. Päivää. Päivää. Teillä oli tämän aamun lehdessä pihamökki vuokrattavana. Varmaankin tässä Kyllä. Juuri tämä. 140 markkaa. Näin on. Poika on tulossa paikkakunnalle opiskelemaan. Voitaisko me vähän katsoa tätä? Ilman muuta. Siitä vaan. Selvä aloite. Kaikissa rauhassa. Ovi roikkuu. Lukko on jumissa. Tässä on seinässä kananmunan kokoinen reikä. Täällä on joku hutmattu naula. Oikein. Räystäät menee maalaukseen. Tää piippu on ihan umpiruosteessa. Katos hei, mikä on se huovan tilanne katolla. Tää menee kaikki vaihtoon. Ei tässä mikään kulje. Missä ei kulje? Tää rännissä. Joo. Nää palatit on ainakin 100 vuotta vanhat. Tää laurat notkuu. Tää menee maalaukseen koko kuitti. Tää on kauhea haju. Katos toi kraana. Nää on ihan jumissa. Alapuoli. Tää hajulukko ei oo ihan terve. Jaha, siinähän on vanha viisys. Niin on. Tää on joku tuupos. Tää paska ainakin 200 litraa tuu. Jaha, tämän sitten pitäis markkeerata keittiöön. Näin on. Tää lista on irti. Tää kaapin ovi roi. Katsos. Ei ole kompressoria päällä. Tää allas on irti. Se ei oo kyllä paras. No niin, huomenta. Huomenta. Miltäs nyt vaikuttaa? Te ootte sitä aika tarkkaan tutkinut, että varmaan tehdään sopimus pois. Joo. Siis siinä olisi pojalle niin paljon pikkumurheita. Se 140 markkaa kuukaudessa on aivan liikaa. Joo. Näkemiin. Näkemiin. Tiedä.